Lapset aloittavat jo tosi nuorena käyttää YouTubea. Ja YouTube on alustana melko rajaton. Sisältö voi olla tosi hyvää, se voi olla tosi hömppää, pahaa tai sitten jotakin tosi pahaa. Mä jään tällä videolla sen tavan, jolla mä itse omille muksuilleni tämän asian avaan. Yleisesti ottaen nähdään, että on 2 tapaa edetä tässä lasten YouTube-polulla. Yksi on semmoinen kouluttamisen ja opettamisen kautta, ja toinen on sitten semmoinen joku ohjelmistollinen valvonta. Älypuhelinvalmistajalla alustoilla on varmasti monia ohjelmia, joilla voi valvoa ja rajoittaa lasten puhelimen käyttöä, ja mä en keskity tällä videolla siihen asiaan. Tapa, jolla mä itse olen tämän tehnyt, mä oon valinnut, että mä pyrin kouluttamaan askel askeleelta muksuja. Ja ymmärrän sen, ettei lapsia voi valvoa 24/7. Ei kukaan lapsi ole tarkoitus pitää jatkuvan valvonnan alaisuudessa. Lasten olisi tarkoitus oppia tietyt perusprinsiipit, joiden perusteella sitten toimia vastedes. Joskin totta kai lapsi tarvitsee uudestaan ja uudestaan tsekkaamista ja valvontaa, koska he tekee virheitä. Elikkä tässä mallissa mä piirrän muksujen eteen paperille 4 saraketta. Mä laitan sinne ensimmäisen sarakkeen, jossa on laadukas tavara. Sitten on viihde, sitten on 3. pahaa ja sitten viimeisenä on tämmönen tosi paha sisältö. Tavoitteena lasten ymmärtää se, että täällä ensimmäisellä laadukkaan sisällön kategoriassa, niin siellä on aivan älyttömästi kaikkea tosi hyvää. Toinen kategoria on semmoista hömppää, jokseenkin turhaa, ja siinä on vaarana valua hyvin helposti tuonne pahan ja tosi pahan kaman luokse. Ja nämä jälkeenmäiset 2 saraketta on semmoinen, missä ei pitäisi viettää aikaa lainkaan. Elikkä tämä ensimmäinen sarake on semmoista kasvattavaa ja kouluttavaa ja laadukasta sisältöä. Se innostaa, kouluttaa lasta. Se liittyy yleisesti tähän tähän reaalimaailmaan. Kuinka vaikka tehdään origameja. Siellä voi olla myöskin vaikka teidän oman perheen luotettuja äänikirjoja. Tai vaikka eläindokumentteja siellä. Siellä voi olla vaikka miten tehdään kaligrafioita. Tai opitaan vaikka rullalautailemaan. Tai minkälaisia sukellustaitoja tarvitaan. Tai miten suoritetaan mopokortti. Tai miten vaikka vuollaan vaikka lusikka. Mä näkisin, että näitä videoita on hyvä katsoa sen 3-4 korkeintaan. Ja sitten palata joten reaalimaailmaan. Ja se mikä on näissä hienoa, että jos näiden videoiden aikana sitten vaikkapa tulee innostus, että hei mä haluaisin tehdä vaikka oppia tekemään vaikka lusikan, vuolemaan lusikan, niin sitten voi olla, että isä tai äiti joutuu hakemaan kaupasta puukon ja viettää sitten lapsen kanssa aikaa. Ja se, mikä toinen tärkeä pointti on tässä se, että ne oheisvideot, mitä tämän videon jälkeen suositellaan, niin ne on usein joko täältä laadukkaalta sisällöstä, tai sitten on tuossa viihteessä, mutta ne ei suoraan pomppaa tuonne pahaan tai tosi pahaan. Eikä tää on sillä tavalla aika turvallinen alue toimia. No, okei. Sitten se 2. kategoria, niin sanottu viihde. Niin se on sisällöltänsä, kaiken maailman hömppää, pörnää ja törnää. Hamsterita kiipeilee värikkäiden rakennelmien läpi ja kilpailee jotakin hämäriä kisoja tai Fortnite-videoita tai Minecraft-videoita. Pointti on näissä että nämä ei ole suoranaisesti mitään pahoja, mutta nämä on yleensä tosi turhia. Ja se mikä näissä on kaikista kriittisin on se, että näistä videoista yleensä se oheisvideo ohjaa tähän viihteeseen tai sitten suoraan jo tuohon pahaan kamaan. Eli tästä viidekategoriasta ollaan 1 tai 2 klikkauksen päässä jo sitten tuolta tosi syvästä päästä. Kun taas tuossa 1. kategoriassa ei voida päätyä oikeastaan suoraan kuin vain joko tähän ensimmäiseen tai toiseen. Näitä videoita mä näkisin, että olisi hyvä katsoa vaan vanhempien luvalla 1 tai 2 videota, koska nämä tyhjentää pään niin tehokkaasti. Ja sitten takaisin tuleminen reaalimaailmaan on tosi kivuliasta. Sitten nämä 3. ja 4. kategoriat, sanansakin mukaan. Ne on semmoista roskaa, missä ei pitäisi viettää ollenkaan aikaa. Sieltäkin ihmisten kiusaamista, eläinten rääkkäystä. Ties mitä
laitonta tavara tapahtuu siellä, mikä voi tietyllä tavalla kiinnostavaa, mutta missä ei ole niin kuin mitään, mitä perhe tavallaan kaipaa. Ja sitten totta kai se viimeinen kategoria, se on semmoista kamaa, mitä ei periaatteessa yleensä YouTubesta varmaan pitäisi löytyäkään, mutta se on semmoista traumatisoivaa kamaa. Se saattaa joku ihminen kuolla yhtäkkiä. Joku ihminen ammuttaa kuoliaaksi. Ne videot ei anna yhtään armoa katselijalle. Ne vaan tulee, rävähtää lasten silmille ja sydämeen ja sitten se on siinä. Ja näitä videoita ei pitäisi olla katsomassa ollenkaan. Ei lainkaan. Pointti olisi pysyä käytöskattoin siellä ykkös- ja kakkoskategorian luona. Eli se, mitä mä tahdon opettaa lapsille, on se, että tämä ykköskategoria on semmoinen, mistä ei suoraan tiputa tuonne kolmos-nelostasolle yleensä, vaan ne suositteluvideot myöskin pysytään ykköstasolla. Ja tähän sama logiikka perustuu tänne reaalimaailmaan myöskin, että jos lapsen harrastukset on vaikka partio tai jousiammunta tai hiihtoseura, niin siinä ei todennäköisesti kovin nopeasti näissä porukoissa löydä itseäsi jostakin huumekokeilusta. Mutta jos pääsääntöinen vapaa-ajan seura on viihteellistä valumista paikasta toiseen vaan, niin ne huumekokeilut voi olla niin sanotusti yhden klikkauksen päässä jo. Ja lisäksi tässä ykköskategoriassa, niin tässä on ihan koko maailman tavaraa. Ei maailmasta lopu tavallaan semmoinen, mitä voisi oppia uutta ja mikä on mielenkiintoista ja jännittävää. Ja eikä tuossa kakkoskategoriassakaan varmasti mitään pahaa sen suuresti ole, mutta se on semmoista viihdettä, joka aika tehokkaasti tyhjentää pään, ja siitä on tosi nopea valua tuonne 3-4. No, okei. Tämä oli se tapa, miten mä tämän asian puran. Mitä sä olet tässä mieltä? Antoiko tämä jotenkin hyviä ideoita sulle? Sä voit kirjoittaa kommentteja tuonne alle. Okei. Mukavaa päivää sulle.